Tervetuloa taas tänne Alastarolle virittäjien pariin. Tänään muuten on sitten semmonen, häkkyrä on varmaan ihan oikea sana, vaikka mä haluan sitä sanoa niinku pilaille, mutta melkoinen häkkyrä tää on, mikä tänne on tulossa. Tän auton nimi on Edge tai Edge Barracuda, miten vaan se halutaan sanoa. Ja sä näit vilauksen siitä autosta, mitä mieltä oot? Se näyttää tosi makealta. Odotan pääsää. Totta. Idea on tavallaan kaksiosainen. Ajatus tullut Australiasta ja toinen osa on sellainen, että on kasa rautaputkia ja näistä lähdetään vääntämään. Mitä? Se selviää tässä. Jarno Sinisalo Nousiaisista ja on autosähköasentaja. Laite on Edge Barracuda ja kaikki on itse tehty ja se on tommonen moottoripyörän koneella oleva putkesta taivutettu auto. Suunnitelmat ostin Australiasta, siellä näiden kanssa ajetaan ihan kilpaa ja sitten päätin, kun sai hyvän moottori, että tämmönen laitetaan ja aika kauan siinä tekemisessä meni, mutta nyt on viimeinkin tyytyväinen. Moottori on Kawasaki 12 R:n moottoripyörän moottori. Siihen on imusarja, on itse tehty, koska sitä alkuperäistä ei pysty käyttämään. Samoin pakosarja on kokonaan itse tehty ja muokattu. Tää painaa noin 450 kiloa. Olisiko siinä se 190 hevosvoimaa. Tässä on kytkin, kaasujarru, ihan niin kuin normaalistikin autossa. Ja mä oon itse käyttänyt 1. ja 2. kytkintä. Et sen jälkeen voi isompaa latovaa ja pienempää. Et lähinnä siinä kohtaa sit kaasu ja jarrun kanssa, ettei tarvii kauheasti kytkimeen koskea. Kierroslukumittari, vapaavalo, polttoainemäärä, vesipumppu, oikeastaan ainut mikä täytyy muistaa laittaa päälle. Eikä sekään ole ihan pakko, mutta auttaa kyllä paljon noihin lämpöihin. Niiden kanssa oli aluksi vähän ongelmaa. Ei enää. Oikeastaan mä olen vähän semmoinen Jarnon kuntovalmentaja ja henkinen valmentaja. Se on riittänyt, kun voima seisoo vieressä, niin auto on tullut siitä sit valmiiksi. Ja mun mielestä koko projekti oli aika haastava. Kun mä katsoin sitä vanerin palaa tuossa tallin lattia silloin, kun se lähti vääntämään niin kyllä oli semmoiset pienet epäilykset, että mahtaako siitä tulla, mutta Tuurilla ne laivatkin siellä. Voi vitsi, muuten niin jäi ne päät. niin, otaks auki? Mä joudun hakemaan vasaraa seuraavaksi. Salolla on tietty kokemus tommosista vähän ton tapaisista vehkeistä. Pyörät on avoimena ja renkaat on nurkissa. Ja aika siistiä päästä katsomaan, että mihin sit Salosta on sit, kun mennään kovaa. Ja oikeastaan mä odotan sitä, että saako toi Jarno pistetty päihin sille. on se kova kuski, mutta koitetaan silti pistää kampoihin mahdollisimman paljon. Toivottavasti se Salo ottaa vaihtokalsarit mukaan. Lähdetäänkö Kaljalle? Se on. Kyllä se ajaa osaa. Se on vetomies. Tätä on. Oli se sit pinta mikä tahansa, niin auto hanskas pysyy. Sitten vaan täysin. Totta kai. Ihan sama mihin mutka menee, kyllä se sit kääntyy. Aivan. Se on selvä, että Salo pieksii, mut koittamaan sitä lähetty, mut Roikkuuko se piuha nyt yli autosta? Se piuha roikkuu yli autosta. Joo. No oikeastaan koko rata on vaikea, kun ei ole koskaan ajanut symmetriikään, niin en kyllä osaa tosta mitä käytiin pieni lenkki heittämässä, niin siellä oli pari semmoista jyrkkää mutkaa, kun mä luulin, että ne on loivempia. Ne on varmaan ne pahemmat. Älä jännitä, pappa.
En mä uskalla lähteä ajaa. Mä uskallan, toi on ihan helvetin Niin mä hieno. tiedän. Mä tiedän, että sä uskallat. Kato, tuleeko? Ei tullut. Hieno peli. No oo. Mä olin ihan varma, että se pitää ihan hirveitä pärinää, kun se tulee tuolta. Mutta ei, se oli ihan sivistynyt soundi. Hyvää päivää. Päivä. Terve. Jarno moi. Mika. Jarno. Tomi. Hienon näköinen. Oh. Ihan itse tehnyt. Ihan itse. On sulla idea? Joo. Siitähän se lähti. No siitä se lähti sitten. Ja tämmönen siitä syntyi. Joo. Kyllä. Aika huikea laite. Sä sanot itse, että tää on peltoauto. No vähän niin kuin joo. Sitten on tasan väärässä paikassa tänään sillä tavalla ajateltuna. Sitä mä vähän pelkään, mutta katsotaan, jos siitä saisi jotain muutakin. Niin. Riittääkö siinä välitykset näille suorille? Kyllä pitäisi riittää. Noin 180 sen pitäisi nyt mennä. Okei. Oliko sulla joku piirustus, mistä sä aloitit tämän vai mitä? Joo. Mä ostin netistä piirustukset ja niiden mukaan aikala ja runko tehtiin. Ja ensimmäinen versio ja tää nyt jo aika monessa näistä. Ajos ne Australiassa jotain sarjaa tällä? Joo, niillä on oma kilpasarja siellä. Just. Saataispa tännekin. Ai saakeli kohja. Tiedätkö mitä? Sen verran mä oon niinku kiinnostunut. Mä menen istuu tähän. Mä en lähde ajaa. Tää on eka kerta. Mä en oikein ikinä istu näissä vehkeillä, mutta tässä nyt käyn istumassa. Ei tänne ihan noin vaan mennä. Ehkä se on parempi, että mä nyt leikin. Jaaha. Läheksää leikkimään? Kai se on pakko. Niin. Tällä menee oikeastaan itse asiassa mielelle ajaa jo. Niin, hei, sulla on muuten aika tämmönen neitseellinen hetki edessä. Tällä ei ole ennen ajettu asfaltilla. Särkihän se sun käsittelyssä menee kuitenkin. Hyvin se pyöräyttää, kun vähän antaa kaasua, niin heti tulee rundia. Tosta tykkää, hei, on ihan varma. Tosta tykkää. Toivotaan. No joo. Sanoitko sä, että tää ei ole niin kuin versio 1? Ei oo. Versio monessa. Tää on 4. versio oikeastaan jo. Onko se silleen mennyt, että sä oot tehnyt ja kun tää ei onnistunutkaan ja paljon ja Joo. sitten lisää vai? Ei ole ollut tyytyväinen itse siihen. Ei ole kuin vähän aikaa ajanut, mutta sen on huomannut, että ei se toimi niin uusiksi. Kauan siinä menee oikein tommosen Se tekemiseen? on tommonen 9 kuukautta suunnilleen meni. Niin lasta kehittelisi tuo No, se oli joo, siinä piti välissä mennä naimisiin ja et sai muija hiljaiseksi, niin se rauhasi jatkaa taas projektiin. Oi pyhä sylvi, että miu käy tuota morsianta sääliksi. Kyllä mä veikkaan, että siinä on joku 4 sekunnin ero. Mika hyväksi. Aika jännä peli. Jos tekee vaikea, jos varmaan tottuu tähän, kun tosi herkkä toi kaasu. Menee etupuolelle tosi helposti lukkoon myöskin. Vaikea tulla jarrutukseen, pystyy vetämään ihan loppuun asti. Mikä tää idea sitten niinku alun perin oli? Mistä se kumpus? Mä oon nyt kattonut aika kauan netistä ja piti saada jotain aika hullua. Semmonen, että minkä kanssa ei uskalla ihan joka paikkaan jää täysillä, mutta kuitenkin on mahdollisuus siihen. Niin rajat ei tuu vastaan kyllä. Ei, ihan heti. Ei ihan heti, ei. Kyllä itse loppuu uskoa ennen. Niin. Noniin, sitten Edge, Barracuda, M. Salo. Tosi pitkälle saa mennä jarrutus, kun se ei mitä se painaa? Se on noin 450 kiloa. Niin just. Tätä 65. Vähän jäi. Odotin 10 enemmän. Mutta Okei, niin et lähelle. niin. Meneekö se joku 180? Joo, vähän päälle. Okei. Ai kun parkko. Ja sit kun se ei puudu.
Joo. Se on ihan Ei. vaihtaa, niin koko ajan jatkuu. Joo. Tää on ihan täpinöissään tää mies. Se on joo. Se tulee kovaa. Pikkasen irti, kato tohon, sitten hallitsee sen tilan. Ja nyt kaasu pohjaa siitä. Siitä tulee aika. Pitäisikö mun sittenkin pyörtää? Hei, ei muuta kuin kypärää päähän ja menoksi. Kyllähän se taito pesii näissäkin käsissä. Se on vaan vähän enempi piilotettu tänne kuin tuolla Salolla. Siinä aika varmuus on mukaan. Salo tulee kohta kuumaton. Muistatteko te viimeisen, mitä sanoin tuossa? En tiedä, kuulitteko te, mutta jos lämmöt nousee, niin tuu tänne, niin muistetaan laittaa se sit päälle se flekti, kun siellä on se anturi. Muistiko? Ei muista. Jaaha. Toivottavasti sitten ei mennyt mitään rikki. Vaikutaan näin. Niin. Ei nyt muuta, toi yksi ylituloletku irtos, niin sen takia se heitti ne tonne eteenpäin. Okei. Ne nesteet. Saatana raskas se on ajaa. Ai Ihan jaa. helvetin raskas. Okei. Mä tein mun aikakerroksella yhden mokan tuolla takana, että se lähti just silleen irti pikkusen, niin sit se löyki toiseen suuntaan yhtäkkiä. Okei. Se meni pois ajolinjalta. Saatana raskas. Ei tuolla monta kertaa olisi pystynyt ajaa. Niin. Muuten hauska peli. Oh, kyllä se hiekalle on tehty, ei sitä Niin, asfaltilla tehty. Se niiaa hirveästi, kun se on niin pehmeä tuo alusta, niin se Joo. jarrutuksessa menee keula alas ja sit se ylös. Aivan saatana hauska. Kiva peltopeli. Vettä. Joo. Pullo. Eikö ammattimiehet sanois, että ei mitään glykoli enää? Se olisi pitänyt laittaa pakkosyötöllä vaan se flekti, mä sitä miettisin. Ei se olisi päällä koko ajan. Ei. Sun vuoro. Salo-aika meillä on tiedossa, mutta tai ei otettu, ei ole tiedossa kyllä, mutta kohta meillä on JJ Sinisalonkin aika tiedossa. Sitten ruvetaan vertailemaan. On hyvä laittaa puhaltaa nyt jo etukäteen. No niin. Meni. Jarno vetää ihan täysin, mä luulen. Se ei sitä säästele enää, koska Äänestä päätellä taisi spinnata saman tien. Se, Eikö niin? se on pirun vaikea. Se pitää ajaa tosi varovaisesti ja aika paljon jarrulla niin, että se pitää yrittää saada puskea, muuten se yliohjaa koko ajan. Jos minä vaan sanoisin sille, että rauha. jos sä jo kantin päältä, niin sit se nousee heti. No niin, Salo. Nyt lämmöt nousee. Okei. Joku vika. Voi paska. Lämmöt. Joo. Ei. Joku tos vaihteen siirros. Antaa. Mitä? Joku tuossa vaihteen siirrossa antaa vähän nyt eri. No on joo, meni tosi pitkäksi nyt. Joo. Tää liike on paljon pidempi Poikien kuin tehdä yleensä. remontti. Se on ihan näin niin kuin kokonaisuuden kannalta merkittävästi parempi, että mä en osallistu tohon hommaan ollenkaan. Niin, jos On muuten varmaan makea, siis tietyllä tavalla makea juttu tehdä tuommoista remppaakin tässä, kun on itse tehnyt ton auton. Tietää ihan tasan tarkkaan jokaisen prika ja nippeli ja nappeli, mitä siellä on. Putket ja liittimet ja systeemit ja vaijerit. Aivan completely tieto täällä. Aika harvoin on sillä tavalla. 3 nippusidet, kiitos. Joo. Aika perusasioilla lähdetään korjaamaan. Ei tarvii high-techia kyllä. Ei varmaan. Ei se haittaa. Täällä mennään. Auto on saatu kuntoon. Hyvä niin. On se vähän tosiaan virityksen näköinen, mutta ei se haittaa. Senior Sinisalo, olkaa hyvä. Kistes. Taas lähtee. Nyt tuli vähän huono vauhti tähän pääsuoruun. No niin, sit lähtee. Anava. Saatan, joutu nostamaan. Ai. Laulaa kuin Tekee tuon saman kuin aika muuttolintu. moni tommonen, ketä ei aja paljon, niin vaihtaa keskellä mutkaa.
pienemmälle. Joo. Ennen mutkaa pienemmälle ja sitten antaa se auton tehdä työ. Nyt se meni kytkin pohjassa keskelle mutkaa, sitten siinä kohtaa niin silloin se auto tekee aina semmoisen ihmeellisen. Joo, rupee elää siellä. Joo. Niin se menee. – 163 oli Paljon mulla. nopea. Samaa luokkaa. Varmaan. Ainakin on pysynyt menosuunnassa. Toivottavasti pysyisikin, koska se on sit harmi, jos pinnaa, mutta toisaalta kaikki lasketaan. Pitäis vaan enemmän päästä ajamaan. Kyllä se ei hyvin ajasta. En mä Se on, lähtisi joo. ollenkaan Kuulostaa tuomitsemaan. oikealta. Joo. Kato. Vähän joutui korjaa siihen. Noniin. Joo, ei huono, ei ollenkaan huono. Siinä. Ei se ihan eilisen terve poikaa. Ei. Oppi virheestä heti tossa eikä tehnyt toista kertaa. Niin nimenomaan. Noniin. Semmoinen. Vaikeuksien kautta perille asti. Joo. Pääs tänne. Noniin. Tulihan suoritettua. Mitäs sanot? Joo. Kuulosti ainakin ihan hyvältä. Joo, en mä saanut vaan... Ei saanut pienempää vaihdettua ilman kytkintä. Sen takia se otti niin paljon, niin se vähän sekoitti ton. Okei. Ei tuntunut kauhean. Joo, mutta hyvältä Me annetaan se siitä vähän hyvitystä. kuulosti. Annetaan vaan. Ei mitään hyvityksiä. Se oli hei jännä, vaikka varmasti oli lähtönopeus huonompi, Niin. tietysti. Mutta 2 kilsaa tunnissa oli vaan heikompi tutkanopeus. Joo. Aika jännä. Niin oli joo. Mä odotin, että se olisi ollut murskaavampi, mutta ei ollut. Joo. Se on pelimiehet erikseen. Otetaanko kierrosajat? Ota vaan. Joo. Täältä tulee, kato. Kiitos. No niin. 163-65, niin kuin mä sanoin, oli nämä huippunopeudet ja Mika ajoi 1.25,8. Se on ihan hyvä kierros. Se on muistaakseni jo aika hyvä noissa. Se on tosi kova. Ja virittäjä itse 28,7. 2,9 sekuntia. Ei ole paljon kyllä. On se ollut. Se on hyvä. Sitten kun ottaa huomioon vielä ton pienen ongelman, niin sehän on ihan loistava aika. Kiitos. Lähdetään studioon arvostelemaan. Kyllä. Kiitos. Paljon. 3. No karvaalle 2,9. Oli vastatuuli. Se oli joo. Fiilis on vähän pettynyt totta kai. Toimisiko se vaihde nyt? Ei. Me joutuisi koko aika vaihtaa kytkimän kanssa vetämään. Jaa. Se söi ja sekoitti nyt vähän turha selitä. Niin. En mä nyt uskonut voittavani, mutta vähän lähemmäs olisi pitänyt päästä. Kotiin ja jouset ylös ja elolla. Miettimään sitten, että mitä tästä eteenpäin. No niin, sitten ollaan saatu tää putkihäkkyrä tänne studioon. Ja hän myöskin, eli Jarno Sinisalo, kilvoittelee tästä pääpalkinnosta, joka on tänä vuonna elämyksellinen Formula 1-matka, mikäs muukaan. Mutta mennään kiinni, hei Mika, tähän aikamoiseen tekeleeseen, täytyy sanoa. Aika mieletön peli. Tämmönen yleisotto siitä ensin. Siis se näytti ihan mielettömän makealta, kun se tuli siihen. Mä aina halunnut ajaa tommosella ja tuli mieleen ne crosskarttia-ajat ja mä oon ajanut semmosella ja se oli aivan mieletön peli. Ja tää oli myöskin makea, mutta ei ollut ihan kyllä tehty ihan radalle. Mennään kiinni ajattavuuteen. No joo, kuten sanoin, se ei ollut radalle tehty. Se oli älyttömän hankala ajaa ja hirveän rauhaton ja mennessä lähtee koko ajan käsistä ja piti ajaa vähän silleen 2 sormella, ettei vaan liuuta sitä mihinkään suuntaan ja vähän aliohjaa ja yliohjaa ja tosi rauhaton. Vaikea ajaa kuin mikä.
tosiaan tehty soralle, hiekkakuopalle tai pellolle, niin kuin hän sanoi itse, niin siellä varmaan on mukava, mutta asfaltilla vitonen. Niin, ei se pysynyt edes Jarno omissa käsissä. Ei sekin spinnasi sille, Joo, totta. Ja se varmaan on sillä kuitenkin ajanut aika tavalla. Joo. Ulkonäkö, mitäs me siitä lähdetään sanomaan? Hienohan se on. Niin on. Mun mielestä tosi makea. 8. Et sä nyt voi 8 antaa, jos se on tosi makea. 9 se pitää olla. Sitten se on jo helvetin hieno. Ai jaa, okei. Siinä on ero. Niin, totta joo. Se oli tosi hieno. Sillä tulee 8. Sitten hei, katsotaan vähän näitä huippunopeuksia. Sä ajoit 2 kilsaa tunnissa paremmin siihen tutkaan. 163 Jarnolla ja sulla 165. Ja kierrosajathan oli, no ne nyt oli mitä oli, 258 ja 287. Joo. Siinä oli vaihteiden kanssa ongelmia ja ties mitä ja sä sait glykolisuihkut siinä omalla vuorollasi. Joo. Mutta mitä sä sit sanot virittäjästä ja tästä tavallaan koko paketista? Ukko itsehän oli taas A-luokkaa ihan ehdottomasti. Asiallinen kaveri on ja tommoseen kun ryhtyy, niin kuin aika tietää, että se on loputon suoja. Suoja eikä ole ikinä ohi toi homma ja yritys riittää ja jakso vieläkin pulasta ja tosi hyvä kaveri on, että pannaan 9. Joo, on vähintään 9-arvoinen Joo. heppu. Ja se, mikä mun täytyy sanoa, että se viitseliäisyys, mikä tuossa on ihan niin kuin alusta asti toi juttu, että hei, toi on makea, mä katon netistä ja tilaa kaikki kamat ja vääntää ja kääntää. Ja sitten tämmönen juttu, niin ihan hei, grande. Näin. Kyllä. Keskiarvohan meillä on siis 7,3, joten mennään sinne keskiluokkaan niin sanotusti. Ihan. Se pudottaa nyt valitettavasti keskiarvoa just se, että se ei ole asfalttiauto. Yksi juttu voisi olla siinä joku suojalevy tuohon moottoriin ja tuon kuskin väliin, mutta ne tuli kaikki. Jos se olisi hainut enemmän, niin mä olisin saanut kuumat vedet kaikki niskaan. Pitää paikkansa. Onneksi Vaikka nyt ei joku tullut pleksi. paljon. Joku pleksi joo, että se vähän suojaa sitä kuskia tuossa. Se on seuraava. Ei muuta kuin hiltillä lyöt putkeen kiinni, niin paranee. Mutta katsotaan, voitatko sä Jarno elämysmatkan Formula 1-kisoihin vai voittaako sen, joka tänne osallistuu viikon kuluttua? Kuka se on? Sen tiedät, kun pysyt tällä kanavalla. Nähdään. Moi! Jumakauta! Joo. Jotain tapahtui. Älä helvetti. Sammuttimet nyt vaan sinne, että käy mitään. Oi perse.